Kävisitkö sinä, Jere, ensin läpi tuttuun tapaan nyt nimettyä joukkuetta? Joo, kiva päästä pelaa jälleen. Et kaksi turnausta takana ja tosiaan nyt tuodaan parikin pelaajaa niistä turnauksista, ketkä on tietenkin onnistunut siellä. Ja omissa seuroissa on hyvää kautta, niin tietenkin onnistuja halutaan ja hyvässä tilassa olevia pelaajia. Ja sitten tulee ensikertalaisia tuohon, ketä tällä kaudella ei ollut. Et ei voi just aina niin pesästä sanoa, että se olisi ihan ensikertalainen näissä. Tällä kaudella kiva saada kokemusta tuohon joukkueeseen noin paljon. Että tosiaan 7 siellä on ja 4 ensikertalaista. On kiva, että saadaan niitä ihan onnistunut omissa seuroissa ja joukkueissa. Ja tietenkin siinä on kaksi maailmanmestaruuden nuorten maailmanmestarin mukana, Kupari ja Laaksonen. Tietenkin he on pelannut hyvää kautta liigassa jo ennen 20 kisaa ja sen jälkeen jatkunut samalla lailla. Et kiva saada he mukaan. Ja tietenkin Kupari siellä aika 2000-luvulla syntynyt AMA-joukkueessa. Niin ja ansaitusti on tuolla mukana ja nähdään, missä miestä taakka mennään. Hyvä miksaus ja tosiaan niin jatkumoa noista turnauksista ja sitten kuitenkin saadaan uutta verta ja kokemusta on ja sitten nuorta intoa. Et kiva lähteä ja tietenkin eka peli Venäjällä Jaroslavissa ja ollaan siellä muutama päivä jo ennen että saadaan joukkue hyvin matkaa ja kasaa ja yhteisiä kokemuksia, että kova peli tulee, mutta mun mielestä se on hyvä aloitus kuitenkin pika. Turnaa sitten ennen kevään sitten leirityksiä ja kisoja, niin saadaan viimeiset näytöt näissä maajoukkojen tapahtumissa ja sitten sitä kevättä kohti.